Mä tässä videossa oikeastaan noita susheja tosi paljon. Mulla on gemene, mä käytän kaikki niin. Kumpi on vörtin, 5 susia vai 6 susia? No, sitä on 6 ainakin tossa. Ei tulla hyvää. Aikas tuli Wasabi Power. Tuli ne. Edgarille. Angelolle, jes. 2. 2 Wasabi Power. Jes. Taas tuli ne. Nyt sille Edgarille. Edgarille! Älyttömän tuli. Nyt joku hyvä. Frankille ihan ok. Mä oon saanut jokaista Wasabi Poweria. Inferno! Inferno! Kenjille! Kenji! Taas Wasabi Power. Tosi tuli ne. Kelle? Growle, yes. Taas Wasabi Power. Mä oon saanut vaan yhdesti 2. Tosi tuli nänny. Joku... Boots. 2. Heti. Ja 1 Wasabi Power. Mikä älyttömän tuli. Jollekin hyvälle. Moelle. Pokolle. Ne loppukat. Joo. Loppu. Mä käyn ostaa vielä muutaman kerran täältä. 2 susirolle. Tää tulee. Eka tuli 1 nyt Wasabi Power. Spikelle! No. Ton aukas stopin, niin ei se saanut mitään, se on niin huono. Davi! Ei se kato osaa aukasta. Nää on nyt viimeiset. Nyt paree tulla jotain hyvää. Eipä tullu. Mulla on nää 3 kemiä. Nyt oikeastaan Stardroppeja. Viimeisenä tuolta passin lopusta tulee legendaarinen. Legendroppi. Ei. Nyt. Ei. Nyt. Nyt. Miksi tästä ei tuu mitään? Mä en sanois eepikkää. Eeppinen, joo. Ei. Mä en saa mitään. Sain 1 eeppisen niinku puolet. No ole viimeiseksi täällä. Ihan ok. Mä saan kohta ton Genshin skinin tuolta. Mä sain melkein jokaisesta wasabivoimaa. Mulla on wasabivoimia. Mulla on 38. Mä en saanut yhtään 4 edes noista. Mä pelaan muutaman pelin Piperilla. Nytkö ei ois ollut kuvaus päällä? Jos ei ois ollut. Onko se nyt päällä? Häh? Kuvas ei ois ollut päällä, niin kivaa. Hankki. No, hänkki on. Mä vastaan hänkki. Piper vastaa hänkki. Mä tuskin voidaan.
Mä tuusottaan ton. Nyt molemmat noi panokset osuis. Tänne. No niin. Ei. Vitsi. Tiiminä kuolee heti. Se botti aimbotit. Tää hänkyy. Riko. Kuoli. Ei. Ei. Ei, mä kuolen. Mä pelaan tässä videossa 4-8 rankilla ja ensi videossa mä pelaan tän ylimmällä. Se Belle vähän jäi. Mä piti pelaa se Belle, mutta se vähän unohtui. Se vähän unohtui. Mennään noin kohta. En mä puhuttu. Mä pompsin. Vitsi Edgar! Sitä on vammainen. Mä vesin tän niin 100 Nyt Cordelius. Väistä sen panokset ja meet päälle. Mä skippaan tän kohan. Se hävis. Nyt mun mielestä soi. Vähän pelissä sitten kohta. Hävisin. Mä pelaan tää ehkä sittenkin plussalla, kun mä hävin jakasille. Mä yritän tän 4-8. Mutta ennessä videossa mä pelaan tää ylimmällä. Tää peli on vammanen. Oikeesti. Mä en pidä nyt näitä peliääniä, koska sit mun ääni kuuluu vähän paremmin. Topi. Mun hänkin on 1081 ja mä oon 580 sonnista. Nyt. Hyvä. No niin. Nyt mä vähän pidän näitä ääniä. Tolla jo wasabivoimaa. Oikeesti. Se Topi, kun me oltiin eilen uimassa, se kuoli. Se oikeesti se varvas kuoli. Mä tiesin! Mä tiedän missä te ootte. Mulla on tietoa. On hyvin tärkeää tietoa. No nyt ei kyllä ollut tietoa. Epäti. On Spaikin sukka täällä pelimäpissäkin. Tuolla menee. Joo. Se meni tuolla hyllyllä. Se meni tasapokaaleihin. Ei herra, että katsos nää häviää tänne. Ei herra jumala. No niin, mennään peliin. Mä yritän näistä videosta nyt tähän lyhyviin, mutta mä en skippaa. Ei herra jumala! Mä en skippaa näistä niin paljon. Mä en skippaa näistä videoista niin paljon, koska mua ärsyttää se niin sikana.
jos siinä käy silleen, että se video lopettuu ja se video ei tallennu minnekään, kun mulla on käynyt jo kahdesti silleen. Sitten mä meikä ärsyttiin. Sit mua ärsytti. No tässä mä tän kohan skippaan. Ei tossa Rikossa ole mitään järkeä. Riko. Tos ei oo järkeä. Miksi sä lähet sen päälle, kun sä tiedät, että sä kuolet? Se on tyymää. Shot. Fuck me. Vitsi. Mä pelaan plussalle, sit mä lopetan. Ensi videossa mä pelaan kuitenkin ylimmällä. Siinä on niin bottei. Surkee peli. On vammainen. Pas. Heti kun rupesin kuvaamaan niin äsken vaatin joka ikisen. No, otan mun hänkillä paljon pahalle. Äsken vaatin oikeesti joka ikisen. Otanko vielä yhden pelin? Tyttäkkiä niin häviää jokaisen. Rupesin kuvaamaan. Ei oo 7 minuuttia. Sauda menee. Vammainen. Sitten sen kyllä saa. Niin se näkyy se, että se on. Niin. Toi Riko on niin ärsyttävää. Kaikki, kun hängilähän lentää niitä. Vitsi. Tällä se ei tuu. Vitsi oikeesti. Vitsi oikeesti. Oho. Kokeilin autolla, niin ampuin jonnekin hevoheleen. Tää jos me hävittiin mulle ja maailman. Ei mitään, ei mitään. Mä pelaan tän peli. Mutta tässä videossa tulee taas liian pitkä. Toi surkee, helppo tappaa. Kohta se Piperi yllättää jostain vitsistä. Oikeesti. Hyvä. Ei ole lähelläkään. Ei. Mä skippaan tän kohdan. Tokai me hävitään. Paskaa peli. Oikeesti. Lihaksi. On. Mun ei oo skreittitä. Mä kuulustelen. Voi vit! Skippaan tän peli. Hävittiin. Paskaa peli. Saat. Joo, mä kuulin kun on panot kimpoilee niin kauan. Ihan paska peli vittu. Joo, kun mä panot kimpoilee ikuisesti. Mä voin näe mitään peliä. Mä voisin käydä tän takia. Nyt on 75 minuuttia, se olisiko 9. Niin. Mutta on enemmän. Paljon. Mä muistan. Tuskinpa 75 yli. Meni vahingossa uuteen, mutta mä voitin sen nyt enemmän. No niin. Tätä jos me ei voitettu, niin vittu. Mutta vieläkin 1100. Joo. Hyvä. Joo. Tämän pelin jälkeen lopetan. Mutta tästä tulee liian pitkä. Tää on jotenkin kestänyt kohta 15. Niin. Vielä... Ai vitsi! Oletko suosakin? Sattuu.
Tää on niinku surkein peli, mitä mä tiedän. Mitä pello? Pello. Jos se surkea peli, niin pello. No sinä hiljaa. No aina. Tuo ruffikin on nousu. Skippaan tän kohan. Voitettiin. Mä menen nyt ulos, niin mä lopettelen tän videon nyt tähän. Ensi video on se, mitä mä pelaan, eli huomenna varmaan. Mä pelaan tän Byronin ylimmälle, ei kun Byronin kuin Piperin ylimmälle huomenna. Pikku bugi. Sateenvarjo. Näytän tän QR-koodin taas. Siinä tai sitten toi ID, toi tume Kettunen. Ja ottakaa siitä ja sitten mä pelaan tätä Piperin ylimmälle huomenna. Se video tulee huomenna, niin ja kiitos kun katsoit. Nähdään. Ei videosta, heippa! Moro!